Moi! Mä oon Maria Nikulaakso, mä tuun tuolta Nuorten Väestöliitosta ja tällä luennolla mä puhun seksuaalisesta nautinnosta. Mä oon koulutukseltani sosiologi ja seksuaalineuvoja, seksuaaliterapeutti ja kliininen seksologi. Tällä luennolla me käsitellään sitä, että mitä seksuaalinen nautinto on ja miksi se on tärkeää. Sitten katsotaan myös niitä yleisimpiä syitä sille, että mitä voi olla taustalla siinä, jos seksi ei tunnukaan nautinnolliselta ja mitä niille voi tehdä. Ja sitten vaikka seksuaalinen nautinto ja orgasmi ei olekaan niin kuin yhtäläisyysmerkeillä sama asia, niin me puhutaan myös jonkin verran orgasmista. Jokaisella on oikeus seksuaaliseen nautintoon, mutta kuitenkin niin, että se ei riko toisen ihmisen itsemääräämisoikeutta tai lakia. Ja tämä on ihan kirjattu seksuaalioikeuksiin. Sitten on tehty tutkimus, jonka mukaan seksiharrastamiseen ihmisillä on 200 erilaista, yli 200 erilaista syytä. Mutta mä ajattelen, että nautinto on niistä yksi tärkeimpiä syitä ja ehkä pidemmän päälle varmaan se tärkein. Ja se seksuaalinen nautinto on erilaisten mielihyvän kokemusten summa. Eli siihen liittyy paljon se, no toki ne fyysiset tuntemukset, mutta myös se, että kenen kanssa sitä seksiä tehdään, millaisessa tilanteessa, kuinka kiihottavaa se on, millaisia fantasioita, mielikuvia, kaikkea siihen liittyy. Jokainen on itse vastuussa omasta nautinnostaan, eli ei voida ajatella niin, että ton kumppanin tehtävä on tuottaa mulle nautintoa. Varsinkin jos ei kerro, niin mistä tykkää, niin kumppani ei voi sitä tietää. Joten puhuminen on oikeastaan tärkein seksitaito. Sitten mietitään vähän niitä syitä, mitkä voi estää sitä nautintoa ja mitä tosiaan näille syille voi tehdä. No semmoinen, mikä on aika selvää, että mikä estää nautinnon on se, että se seksi tuottaa ei-toivottua kipua. Eli toivottu kipu, BDSM-tyyppinen, niin on sitten toinen asia, mutta tällä luennolla mä en puhu siitä. Sen kivun syy kannattaa aina selvittää. Sen kanssa ei tarvitse jäädä yksin, vaan yleensä ne on asioita, joille voi tehdä jotain ja suhteellisen helpostikin. Osa syistä ratkeaa helposti lääkäri- tai apteekkikäynnillä. Esimerkiksi emättimen limakalvojen kuivuus tai terskan ihottumat tai sitten kireä esinahka esimerkiksi. Sitten on paljon sellaisia asioita, mihin voi itse vaikuttaa, mitä kannattaa kokeilla. Eli harjoitella sitä seksiä, etsiä semmoisia seksitapoja, joista nauttii, asentoja, joista nauttii. Eli ei kannata väkisin runnoa semmoisessa asennossa, joka ei tunnu jostain syystä hyvältä. Tosi tärkeää on se, että oppii tunnistamaan sen oman kiihottumisen ja nautinnon. Ja sitä kannattaa itse tyydytyksellä ihan jokaisen harjoitella. Toki myös kumppanin kanssa sitä voi harjoitella niin kuin koskemalla itseään, tai sitten kumppani koskee, mutta silleen, että sit siitä kannattaa keskustella, että miltä mikäkin asia tuntuu itsestä. Liukkari on yksi sellainen asia, jota suosittelen kokeilemaan ihan jokaisen, jos et ole kokeillut vielä. Eli liukkarin lisääminen yleensä lähes kaikenlaisessa seksissä niin vähentää kipua. Sitten jos on kyse yhdyntäkivusta emättimessä tai emättimen suulla, niin mikä on tärkeää? No se liukkari tietysti. Sitten se, että huolehtii kunnollisesta kiihottumisesta. Eli jos emätin ei ole kostunut ja auennut, niin se, että sinne yritetään työntää jotain, niin yleensä sattuu. Joskus emättimen aukko voi olla pikkasen ahdas, jolloin esimerkiksi se penis saattaa olla liian iso kerta kaikkiaan sinne alkuun, jolloin sitä voi pikkuhiljaa venytellä sormilla pienillä dildoilla, pikkasen isommilla dildoilla sitten, jolloin sitten se venyy pikkuhiljaa. Ja sitten
Tosiaan klitoris kannattaa ottaa mukaan myös siihen yhdyntään. Eli usein se, että klitorista stimuloi, niin sitten helpottaa myös sitä yhdyntää. No sitten seksuaalisen nautinnon tietysti estää tai heikentää se, että jos seksi on vääränlaista. Eli joko se seksi, jota on oikeasti tarjolla, tai sitten jota niin kuin kuvittelee, että mulle on tarjolla vaan tätä jotain yhtä tietynlaista seksiä, aina tällaista samanlaista, niin se voi olla itselle vääränlaista. Eli kannattaa miettiä, tuntuuko tämä seksi musta hyvältä, tuntuuko se riittävästi, tuntuuko se oikeissa paikoissa, onko se mulle riittävän kiihottavaa, onko se koko tilanne mulle kiihottava, onko siinä ne elementit, joita kaipaan seksissä. Vai olisiko niin kuin just se mun seksuaalisuus ehkä jotain muuta kuin tätä, mitä mä oon tähän asti kokeillut. Eli on tosi tärkeää tutustua siihen omaan nautintoon, tutustua omiin fantasioihin, mikä kiihottaa, mikä tuntuu hyvältä. No sitten seksuaalisen nautinnon, vaikka periaatteessa kaikki olisi kunnossa, niin voi estää se, että keskittyy epäolennaisiin asioihin siinä seksin aikana. Eli seksihän ei tapahdu pelkästään meidän kehossa, vaan se tapahtuu myös mielessä. Jos sä mietit sitä hirveästi, että miltä sä näytät, tai miltä sä kuulostat, tai haiset, tai maistut, niin on tosi vaikea keskittyä siihen nautintoon, kun keskittyminen on siellä itsessä, siinä miten ehkä tätä seksiä suorittaa. Tai sitten, jos vastaavasti joku asia mietityttää ihan joku arjen juttu niin paljon, että seksin aikana niin kun miettii sitä, niin on tosi vaikea keskittyä niihin kehon tuntemuksiin. Ja kuitenkin seksistä nauttimisen kannalta olisi hirveän tärkeää, että pystyisi keskittyä siihen, miltä mun kehossa tuntuu, miltä just tämä hetki tuntuu, miltä toi kumppani tuntuu ja se niin kuin läsnäolo siinä seksihetkessä. Se on itse asiassa aika vaikea taito, jota kannattaa harjoitella ihan tietoisesti. No sitten yksi tietysti näitä mielessä pyöriviä asioita voi olla se, että mitä tästä seksistä seuraa. Eli jos on huoli ei-toivotusta raskaudesta, seksitaudeista, niin on tosi vaikea nauttia seksistä. Eli on ihan ensiarvoisen tärkeää se, että ehkäisystä on huolehdittu ja että kumppanin kanssa etukäteen jo on sovittu, että miten me tässä seksissä tämä ehkäisy hoidetaan. Monella tavalla nämä kaikki edellä mainitut liittyy turvallisuuteen, mutta mä halusin nostaa sen kuitenkin erikseen vielä tähän, koska se on tosi tärkeä asia. Koska jos ei koe sitä hetkeä tai tilaa tai kumppania turvalliseksi, niin on tosi vaikea nauttia siitä seksistä. Eli on tärkeää, että se ihminen, jonka kanssa harrastaa seksiä, on sellainen, että voi luottaa siihen, että tämä seksi on suostumuksellista hänen kanssaan. Eli se, että sä voit missä vaan vaiheessa muuttaa mielessä, jos tämä ei tunnukaan enää hyvältä, vaikka vaatteet olisi riisuttu, vaikka mitä olisi jo tapahtunut, että sä voit koskaan vaan sanoa ei, että muutin mieleni, että mä en halukaan edetä tästä enää. Ja sitten siihen turvallisuuteen mun mielestä liittyy myös se hyvin olennaisesti kokemus siitä, että on hyväksytty, haluttava omana itsenään. Että ei tarvitse esittää jotain muuta kuin mitä on. No sitten vielä muutama sana orgasmista. Vaikka tosiaan, niin kuin alussa jo sanoin, niin seksuaalinen nautinto on paljon muutakin kuin orgasmi, ja usein se matka onkin tärkeämpi kuin se päämäärä. Mutta kuitenkin jokaisella on oikeus tavoitella orgasmia, eli sitä ei kannata niin kuin ehkä tyytyä siihen ajatukseen, että riittää, kun kumppani saa orgasmin, ja mulla ei ole niin väliä. Tai siihen ajatukseen, että no mä nyt vaan on tällainen, että mä en saa. Orgasmi on kuitenkin hyvin suurelta osin opittava asia, niin kuin nautinto muutenkin. Ja taas tässäkin on tärkeää tutustua itse siihen omaan nautintoonsa ja opetella tuottamaan orgasmi ensin itselleen. Sen jälkeen on tosi paljon helpompaa saada orgasmi myös kumppanin kanssa. Ja naisista tosiaan suurin osa ei pysty saamaan orgasmia pelkästään yhdyntäseksissä. Eli
Naisista suurin osa tarvitsee myös klitoriksen stimulaatiota siihen, että voi saada orgasmin. Joskus se onnistuu ihan sillä tosiaan pelkästään yhdyntäseksillä, mutta usein siihen tarvitaan se, että se klitoris huomioidaan ihan erikseen. Sitten mä näytän vielä tällaisen kuvan klitoriksesta. Eli jos on vielä käsitys siitä, että klitoris on se semmoinen pieni nappula, niin se ei pidä paikkaansa. Eli se pieni nappula on itse asiassa vaan ihan toi klitoriksen pää. Ja klitoris on tuollaista kudosta, joka niin kuin, sitä on tuolla emättimen ympärillä. Ja se on siis tosiaan iso alue, eli sieltä pimpistä löytyy todella paljon niitä nautintoa tuottavia kohtia. Eli niihin kannattaa tutustua. Ja kannattaa ehdottomasti katsoa myös toi Yle Areenan video klitoriksesta. Mä tähän loppuun haluaisin vielä muistuttaa, että meillä on Väestöliitossa paljon ilmaisia palveluita nuorille seksuaalisuuteen liittyen. Kaikki on ilmaisia, anonyymejä ja kaikissa meillä on pätevät asiantuntijat puhumassa nuorten kanssa seksuaalisuudesta. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Mä suosittelen vielä, että katsot toisen luennon, jos on kondomin kanssa ja nautinnon kanssa ongelmia. Eli mitä tehdä, jos kondomi haittaa seksuaalista nautintoa.